suvaitsit sitten vihdoin tulla. Täällä alkaa olla jo aika kuumaa. Hei, mitä te siinä oikein tuijotatte? Lähtekää nyt menee. Lähtäs menee. Miksi? No, kato, se ei tykkää toi täti, et sitä tuijotella. Mitä tää nyt tapahtuu? Ei. Katariina halusi yllättää meidät ja täytyy myöntää, että hyvin kyllä onnistuit. Hei, lähtekää nyt pois, että mä voin laittaa tän pyyhkeen päälle. Oisko halunnut muuten jäädä meidän kanssa No saunomaan? en todella.